Tervetuloa Turha edes yrittää podcastin pariin. Tänään mulla vieraana teille jo tuttu Sari Venäläinen, co-founderi Haamulta, meidän toimitusjohtaja. Ja tänään jutellaan Haamun ensimmäisestä vuodesta. Tilikausi alkaa pikkuhiljaa tulla päätökseen. Käydään vähän lävitse meidän numeroita sekä bisnesnäkökulmasta että ihan asiakkaiden näkökulmasta. Ja sitten mä ajattelin, että voisi vähän analysoida tämmöisiä niin kuin bisneksen perusjuttuja niin sanotusti myös, että miten ollaan onnistuttu ekana vuonna. Mä itse ajattelen näin, että bisneksessä on käytännössä niin kuin 3 pilaria, missä pitää onnistua, josta business kasvaa. Ja ne on käytännössä 1, saadaanko me uusia asiakkaita jostain. 2, onnistutaanko me tuottaa arvoa niille asiakkaille, eli pitää ne lupaukset, mitä sinne on annettu. Ja sitten oikeastaan viimeisenä se, että miten me pyöritetään sitä prosessia, eli saadaanko me ne oikeat ihmiset meille itselle, pystyykö he tuottamaan arvoa, miten me ollaan onnistuttu automaatiojutuista ja kaikesta muusta, niin sellaista voisi käydä lävitse. Mutta jos lähdetään liikenteeseen tämmöisellä ihan fiiliskysymyksellä kuule Sari, koska eka vuosi yrittäjänä alkaa olla maalissa, kohta toivottavasti ainakin hetken mittaiselle ansaitulle joululomalle, niin miltä se nyt tuntuu eka tilikausi yrittäjänä? Se tuntuu makealta tietenkin. Siinä on jonkun verrankin yrittänyt reflektoida tätä asiaa tässä viime aikoina ja mä huomaan, että mä en ehkä saa vielä kiinni sellaisesta niin kuin yrittäjämentaliteetista tai yrittäjäidentiteetistä sillä tavalla, niin kuin mä oon ajatellut, että miltä se niin kuin mulle usein näyttää, kun muut ovat yrittäjiä. Ja sitten niin pohdin paljonkin tuossa, kun nyt tuli 3 kuukautta täyteen tätä niin full-time-menoa, että okei, että no mikä tässä on niin ehkä muuttunut. Niin on tiettyjä asioita, jotka ei muuttunut ollenkaan, ja on tiettyjä asioita, jotka on muuttunut tosi paljon, mutta se suhtautuminen tähän hommaan on semmoinen, mikä ei ole muuttunut lainkaan. Et mä olin niin tosi sitoutunut mun vanhaan duuniin, mä niin rakastin sitä niin koko mun sydämellä, ja mä olin siinä niin tosi voimakkaasti, ja annoin sille niin tosi paljon itsestäni, että siinä mielessä tässä suhteessa, siinä mitä mä suhtaudun Haamuun, ei ole ero, mutta sitten on niin tosi paljon kaikkia muita juttuja, jotka on hirveän paljon ehkä paremmin mun mielestä tällä hetkellä mun elämässä, mun näkökulmasta, niin ne on sitten sellaisia asioita, mitkä tuntuu tosi hyvältä. Sitten niin jos ajattelee sitä, että miten business mun mielestä, niin se on musta hauskaa silleen, että mä huomaan siinä, että sinä ja Eetuhan olette niin kuin tosi silleen niin kuin helposti taas silleen että kaikkien, että onpa taas tuli niin onnistumista ja muuta, mutta sitten mulla on itsellä tosi semmoinen niin kuin skitsofreninen olo, että apua, että jotain kamalaa aivan varmasti aivan kohta tapahtuu, että nyt ei kyllä uskalla mitään iloita liikaa tässä, että jotain niin kuin on tuossa nurkan takana tulossa ihan varmasti, niin ehkä me saadaan tästä niin kuin hyvää tasapainoa toisaalta tähän myös muuten, mutta että se on niin kuin musta se, meillä on mennyt ihan tosi kivasti, hyvin. Meillä ei ole ollut mitään massiivisia ongelmia vielä. Meillä on ollut pikkuongelmia ja niitä on tietenkin koko ajan, mutta et sinänsä isossa kuvassa tämä on ollut tosi hieno alku meille. Kyllä. Samaa mieltä sun kanssa, että ei ole kyllä semmoisia niin isoja probleemia tullut. Ja sinänsä uskon, että niiden aika on vielä. Mä uskon, että jokaisella kasvuyrityksellä jossain kohtaa tulee niitä ongelmia varmasti. Yllättävän monilla yrityksillä se on niin kuin eka alkuun laitto, että mistä saadaan ensimmäiset asiakkaat. Mä oon kuullut niin monta kertaa sitä storya, että hei, mä haluan yrittäjäksi, ja sitten niin ei vaan löydy ekoja asiakkaita ollenkaan. Niin musta tuntuu, että nyt ollaan sen ensimmäisen ohitte menty. Mun oma veikkaus, että seuraavat, mitä saadaan niin kuin ennen kaikkea paljon pohtia, on yksi se, että miten me varmistetaan, että asiakkaat saavat sen arvon, mitä meiltä haluaa, ja sitten ehkä tuohon liittyen, miten me varmistetaan, kun homma kasvaa, meillä alkaa olla enemmän asiakkaita, enemmän ihmisiä tekemässä niitä juttuja, prosessit hajoaa helposti niin kuin tuossa, niin mielenkiinnolla odotan ensi vuotta ja kasvua ja mitä se tuo. Mutta jos me otetaan kuulijoille nyt vähän niin kuin alkuun ehkä tämmöisiä ihan perusnumeroita, porukka pääsee kiinni, että minkä kokoinen Haamu on, milloin homma on lähtenyt liikenteeseen, niin ehkä vielä kertauksena, niin meidän periaatteessa ollaan aloitettu Haamun kanssa niin kuin toimiminen tammikuussa, ja tammikuussa meillä alkoi ekat asiakkaat. Virallisesti, piti oikein katsoa vielä tuolta Finderista, niin virallisesti Haamu Technologies Oy on perustettu 8. päivä huhtikuuta 2025, eli käytännössä eka tilikausihan on sitten, mitäs tuossa tulee käytännössä, touko, kesä, heinä, elo, syys, loka, marras, joulu, tämmöinen 8 kuukautta suuria piirtein. Niin jos otetaan ihan alkuun perusbusiness-numerot, ne toki niin kuin tarkentuu vielä tuossa, kun tilikausi menee, mutta
mitä jos me suurin piirtein tullaan tekemään liikevaihtoa ja sitten tulosta aamulla? 280 000 liikevaihtoa, että se on niinku, se on aika varma jo, että se on niinku, se on se liikevaihto. Tulosta semmoinen niin kuin 80-90 tonnia, vähän riippuen niin kuin mitä laskuja vielä tästä tulee. Tästä, mutta että sinänsä niin kuin sitä luokkaa se tulee olemaan. Ihan, ihan aivan mainio Kyllä. alku. Nyt toki täytyy sanoa, numerothan vähän huijaa siinä mielessä, että yksi, sieltä tammikuusta alkaen ollaan tehty ja firma on perustettu huhtikuussa, niin mehän lähdettiin kasa isoja laskuja sitten heti siinä firman perustamisvaiheessa, niin se antoi hyvän startin. Ja eikä tuloksessakin näkyy, nyt ihmiset ajattelee, että hei, hieno tulos on prosentti, että se on 35% tulosta, mutta sehän on huijattu tulos kyllä rehellisesti siinä mielessä, että Se on, ei se huijattu ole, mutta siis sehän, joo, ei se totuudenmukainen siinä mielessä ole, että kun ei me maksettu palkkaa ennen syyskuuta niin kenellekään, että se on niin täysin, tai joo, totta kai alihankintan niin laskut on maksettu ja se nyt on niin sinänsä meillä ehkä vertautuu palkkaa siinä mielessä, että koska meidän kaikki niin tekijät on yrittäjämallilla tässä mukana melkein, mutta palkkakuluja alkoi kulua vasta sitten syyskuussa, kun minä ja Santeri aloitettiin. Se on vähän just näin. Mutta ehkä niin kuin jos joo. miettii muita mielenkiintoisia numeroita sitten, niin yksi, mikä musta tuntuu on tämmöinen, mikä mua on aina itse kiinnostanut, on se, että mihin muilla firmoilla niin kuin menee rahaa. Ja musta tuntuu, että me on Haamulla niin kuin päivästä yksi alkaen investoitu aika paljon ehkä asioihin, mihin tyypillisesti alkuvaiheen firmat eivät investoi, ennen kaikkea niin kuin markkinointi- ja brändipuolella. Mutta haluatko vähän avata, kun avaat Pro-Countorin ja menet katsomaan, että mihin kaikkea me ollaan rahaa käytetty, niin mitä kaikkea sieltä niin kuin löytyy? Tämä oli minusta itse asiassa niin super kiva sellainen tehdä, että toki niin kuin mulla on vielä aika hyvin muistissa se, että miten niin kuin perinteisessä agencyssä se niin kuin kulurakenne menee. Siellähän on niin kuin aika paljon kaikenlaista. Nyt sitten taas meillä esimerkiksi, kun meillä ei vaikka ole toimistoa tai mitään tällaista, niin meillä on silleen hirveän kivasti liinimpi se niin kuin tavallaan peruspohja. Ja sitten toisaalta just tämä, että kun meidän tekijät on lähes kaikki haamopreneurs, että ne on niin kuin, henkilöstökuluja ei tule sillä tavalla, jolloin meillä jää enemmän ehkä sit käytettävää just tähän, niin katoin tuosta, että no markkinointi on mennyt semmoinen noin 25 000 euroa, josta niin kuin lanseerausbileet oli semmoinen vähän reilu 10 000, mutta sen lisäksi meillä on ollut CMO-dinneri, meillä on aika paljon kaikkea swag-hommaa, meillä on näitä hienoja huppareita ja sitten on vähän lippistä ja sitten ennen kaikkea niin kuin hienoimpana ehkä nämä meidän heijastimet, jotka on ollut semmoinen suuri hitti, valokuvauksia, kaikkea tämmöistä niin pikkujuttua, jonkun verran digimarkkinointia, hyvin vähän kylläkin, mutta vähän. Ja sitten bussi. Tämä bussi oli mielestäni niin hieno investointi kaikkinensa, vaikka niin voisi ehkä ajatella, että onko järkevää ensimmäistä vuottaan elävän startupin investoida noin monta tonnia tuollaiseen, niin siitä huolimatta tekisin ihan silmää räpäyttämättä uudelleen. Alihankinnan kuluja noin 70 000 euroa ja henkilöstökuluja sitten tulee olemaan joulukuun mukaan laskettuna noin 40 000 euroa sisältäen sitten kaiken. Eli siellä on sitten myös tämmöiset, että vaikka kun pitää perustaa työterveys ja ottaa niinku sellaista muuta, niin siellä on sitten ne mukana. Softakulut tuntuu paljolta, 18 000 euroa, mutta sitten toisaalta se on niinku se meidän infra, että tietyllä tavalla toi jopa mun maailmassa ehkä hieman vertautuu siihen toimitilaan, että kun ne meidän tekemiset on noissa softissa ja tommosissa kiinni, niin niistä me ollaan myös kokeiltu hirveästi kaikenlaisia, että tuossa on niinku sellaista, mitä me ei ehkä käytetä enää. Ostetut hallintopalvelut noin 3 tonnia, edustuskului muutama tonni, henkilökunnan virkistys ja lahjat 2000 euroa. Se on kaikkea tällaista, niin nämä on ehkä niin merkittävimmät kuluerät. Et ei ihan hirveän montaa riviä siis siinä mielessä, että sit siellä on näitä tällaisia niin pakollisia, mitä nyt aina on, mutta niin pidän tietyllä tavalla tästä, miten yksinkertaista tämä nyt niin tällä hetkellä on.
No, noista tekee mieli tarttua pariin vähän tarkemmin. Ehkä jos aloittaa niin kuin sit markkinointipuolesta, niin jos me katsotaan tietysti ihan niin kuin perinteisiä firmoja, on ne sitten alkuvaiheen firmoja tai pidemmällä olevia firmoja, niin toihan käytännössä tarkoittaa, että me ollaan niin kuin lähes 10% ekan vuoden liikevaihdosta laitettu markkinointi ja brändin rakentamista, mikä on oikeasti, niin kuin se on tosi paljon. Taitaa, nyt ei ole dataa tässä, mutta niin kuin mitä muistelen tutkimuksia, niin firmat investoivat ehkä 2-3% liikevaihdosta noin niin kuin suurin piirtein. Joka on liian vähän. Siis 10% yleensä käytetään niin kuin tällaisena benchmarkina, että tämä on niin kuin se minimi, mitä sun pitäisi käyttää, jos sä oot jollain tavalla fiksu. Sitten taas Suomessahan useimmat ei niin paljon käytä, joskin sitten siihen aina niin kuin mennään siihen debattiin, että onko tässä henkilöstökulut mukana vai ei. Yleensähän niitä ei lasketa tuohon, eikä tässäkään nyt, että kuitenkin sitten niin kuin hyvin iso osa vaikka mun ajasta menee markkinointiin. Ja silloin kun mä teen sen itse, niin sehän ei tuosta niin näy. Että oikeasti se investointi on vielä suurempi, niin kuin pitää ollakin mun mielestä ehdottomasti tämmöisessä firmassa. Miksi sä luulet, että niin kuin jos miettii, sit otetaan niin kuin tyypillisiä alkuvaiheen firmoja varsinkin, niin siellä hyvin vähän investoidaan niin kuin markkinointiin. Miksi sä ajattelet, että on fiksua tehdä eri lailla, ja miksi sä ajattelet, että me ollaan Haamulla nimenomaan tehty eri lailla? No miksi me ollaan? No, koska me ollaan tietenkin tehty eri tavalla siksi, että me ymmärretään sen arvo. Me ollaan nähty se first hand, että mitä se niin kuin tarkoittaa, kun sulla on hyvä brändi versus, että sulla ei ole. Niin se on niin no-braineri. Sitten toisaalta tietyllä tavalla meidän on pakko panostaa siihen, kun niin kuin huomioidaan, mitä me ollaan tässä myymässä. Et eihän me niin kuin voida olla silleen, että me puhutaan vaikka brändin merkityksessä, mutta samaan aikaan me ei pidetä itse sitä tärkeänä. Se ei voi olla niin. Että sitten tietyllä tavalla, kun se on meille tärkeää, niin se näkyy myös sitten siinä, miten me siihen suhtaudutaan. Ja mikä se eka kysymys oli, miksi ei investoida? Niin miksi sä luulet, että isoin osa firmoista valitsee toisen reitin kuin me? Niin, en tiedä, se on ehkä tämmöinen, miten niin kuin Suomessa on perinteisesti asia ollut, että meillähän on hirveästi tällaisia vaikka teknologiayhtiöitä ja teknisesti hyvin hienojakin firmoja ja storeja, mutta sitten siellä kun, jos ne founderit on vaikka insinöörejä tai mikä nyt on tämä tämmöinen suomalainen stereotypia siitä, että kuka pistää firman pystyyn, niin ei niin kuin ajattele tai suhtaudu samalla tavalla siihen. Sitten aika harvoin markkinoinnin ihminen on kuitenkaan niitä ihan ensimmäisiä rekryjä siinä. Että sitten se on tietyllä tavalla luontaista, että se menee sillä tavalla. Ja mä luulen, että iso tämmöinen, sanotaan oppi, minkä mä oon oppinut markkinoinnista, on se, että meillä löytyy paljon firmoja, missä niin kun markkinoinnille käytännössä ainoa kysymys on, että paljonko on tullut liidejä. Mikä toki on, niin kuin, on tosi kiva, eikö vaan, saada inbound-liidejä, ja nekin on paljon saatu silleen, että saitilta tulee joku puukkaa juttelu, ja sitten se niin closeantuu käytännössä heti. Niitä on kiva saada, mutta mä luulen, että se niin kuin yksi iso juttu myös niin tuohon brändirakennukseen liittyen on se, että mä näen jopa meidän asiakkaissa paljon semmoisia, että joku founderi hippaa brändin vaikutuksen ja haluaa panostaa niin brändimarkkinointiin, mutta sitten se on joku toinen founderi, joka ei millään niin kuin ymmärrä sitä, että miten tämmöiseen brändijuttuun laitetaan paukkuja. Ja mä luulen, että meillä on niin kuin se kiva, että koko poppo, niin kuin, ketä on tässä mukana, niin kuin hiffaa sen. Että niin kuin, sun ei tarvitse minulle perustella tai minun ei tarvitse sinulle perustella, kun haluaa tehdä joku niin brändi-investointi, vaan se niin hiffataan täysin, että hei, brändi on arvokas asia, kun sulla on brändi, jengi tuntee, ne ottaa yhteyttä, kun sulla tulee keissejä pipelineen, niin ne closeautuu paremmin, voidaan perustella kalliimpaa hintaa. Ja sitähän on perusteltu myös niin kuin hyvin paljon tutkimuksissa, että hyvä brändi antaa anteeksi myös merkittävästi enemmän. Että jos tehdään asioita vituiksi, niin saadaan anteeksi merkittävästi helpommin ja nopeammin. Niin, just näin. Joo, kyllä se niin kuin on tosi leimallista ollut, että melkein mitä vaan kontaktointeja, mitä tässä on nyt tehnyt, niin melkein kaikkien vastaus on, että joo, no kyllä mä itse asiassa olen nähnyt aika hyvän näköinen meininki teillä ja tällaista. Et se on aika paljon kivempi lähteä silleen siihen keskusteluun, kun että sitten se tulee, no en ole koskaan kuullutkaan, vähän epäilyttävää, en ole koskaan kuullut sinusta mitään, en ole näistä muista foundereista koskaan kuullut. Se on niin kuin hirveän paljon pidempi se matka silloin. Myynnin tekeminen on helppoa. Mä tykkään vertaa silleen, että meillä on niin kuin 3 tasoa brändissä, että niin kuin jos miettii siis kylmäsoittoa, että meillä on tietyllä tapaa se, että sä soitat puhelun ja se vastaanotto ei millään tavalla tiedäkö tunne. Se on joku, että Samulin Paku Oystä morjesta. Ai kuka? Ai mistä? Sitten meillä on niin kuin
tunnetut brändit. Otetaan vaikka se, että hei, et Sari Haamulta moikka. Että aika hyvin jopa niin kuin tunnetaan. Mutta sitten mä uskon, että se mikä on niin kuin se ultimaattinen leveli on tämmöinen auktoriteettibrändi. Että Samuli Suomen poliisista terve, niin sitten niin ihminen jos kuuntelee välittömästi, niin mä en tiedä, siellä toki voi olla tämmöinen negatiivinen kaiku, että mitä hän pahaa mä oon nyt tehnyt, mutta mä uskon kyllä niin kuin siihen, että kun sä olet tunnettu, ja kun sä oot niin kuin jonkinlainen auktoriteetti tietyllä tapaa sillä niin kuin sun alalla, niin vitsi myynnistä tulee niin kuin helpompaa. Siis liian usein se nähdään just silleen, että brändi tarkoittaa sitä, että meillä tulee sitä inboundia. Joo, sitäkin tulee, mutta mun mielestä niin kuin se isompi vaikutus on nimenomaan siellä, että kun sä yhdistät brändin rakentamisen aktiiviseen outbound myyntiin, niin elämä voi olla aika kivaa. Juuri näin, ja siihen sit liittyy just kaikki tämmöiset, että alapositioituminen ja että sut mielletään oikeaan vaikka hintakategoriaan automaattisesti, jolloin se niinku, päästään taas mun lemppariin, eli brändi on aina magneetti ja filtteri samaan aikaan, eli niinku ne jää pois, joille se ei sovi, mutta sitten niille, joille se oikeasti sopii, niin niille se on magneettinen, joka sitten tekee siitä taas jälleen. Nämä on niinku aina jotenkin silleen, mä jotenkin ehkä hiffasin tuo niinku vanhassa elämässä jossain kohtaa aika hyvin sen, että joskus on niinku ihan turha puhua brändiongelmista, mutta sitten kun puhut myyntiongelmista, niin sitten se resonoi, vaikka sä puhut samasta asiasta ihan täsmälleen. Just vaikka, että niinku, jos tulisikin inbound-liidejä, mutta ne olisi ihan vääränlaisia, niin se johtuisi just siitä, että me ollaan houkuteltu väärän tyyppisiä meidän positioinnissa, viestinnässä ja viestikärjissä on mahdollisesti joku ongelma. Mm. No, mutta hei, sitten pakko tarttua siihen softaan, koska niinku, se oli nyt, kun mä en ole katsonut siis ennen tätä keskustelua noita numeroita, että mä en edes tiennyt, mitä sun suusta tulee ulos. Mikään muu ei yllättänyt, mutta se vähän yllätti. Mä niinku ajattelin, että se on korkea, mutta mä olisin ajatellut, että se on niinku 10 niinku, tyyliin, mitä olisi mennyt. Mutta 18, niin mihin helvettiin meillä rahaa menee? Niin. No siellähän on siis vaikka nämä meidän niin nauhoitusalustat, siellä on meidän tekoälytyökalut, siellä on meidän julkaisualustat, omat domainit, bodystudiot, tässä samalla katson analytiikkatyökalut, ne ovat siis tosi kalliita tähän ja nyt onneksi meillä alkaa kohta olla siihen tapa tehdä se vähän toisella tavalla. Mutta sitten on myös siis tämmöistä kirjanpito tai ProCountor, Googlen ympäristö, Slack, HubSpot ja tämmöiset viranomaisilmoitukset näköjään menee tänne samaan paikkaan. Mutta kyllä niitä itse asiassa aika paljon tulee. Tämähän on myös semmoinen, että niitä pitää muistaa cancelöidä, kun testataan jotain softaa. Ja sitten jos no tämä ei ole ollutkaan hyvä. Jos se on vaikka 20 kuussa, se tuntuu vähältä, mutta kyllähän ne sitten kumuloituu, kun niitä on tuossa nippu. Niin tämä on semmoinen, mitä on aina hyvä meidän kaltaisten toimijoiden kyllä monitoroida joka kuukausi, katsoa se laskulähti, että mitäs täällä olikaan. Kyllä. Mutta kallein on tämä analytiikka. Mä huomannut 2 juttua tuohon niin just softa-puoleen. Toinen se, että sulla on lista ikään kuin softista, ja sitten sulla on, että hei, niin kuin, käytätkö näitä, ja sitten sä alat niin jossain kohtaa myös alkaa huomaan, että hetkinen, mä käytän ehkä samaa, niin kuin, että mulla on 2 softaa samaan käyttötarkoitukseen, että sulla voi olla päällekkäisiä. Ja sitten se, mikä on niin kuin vielä pirulaisesti jotenkin ehkä tämmöinen isompi, mikä helposti jää, on se, että kun meillä on softia, mitä käyttää sekä asiakkaat, että ikään kuin meidän haamut, jotka tekee asiakkaalle juttuja, niin siinä on se, että jos asiakas lähtee, niin tiedotapa, että vahingossa asiakkaalle ei jää johonkin softaan pyörimään lisenssi, tai sitten se, jos meidän haamu lähtee, niin sille kyseiselle ihmiselle ei jää juttua pyöriä. Käy ihan pirun helposti. Ja toi on niinku vaikea jopa niinku muistaa, että mä huomaan vaikka niinku itse, mä annan esimerkin täysin toisesta, mutta HeadQlla, niin just vaikka Book-kumppani lähti vaihtoon, niin siellä sillä edellisellä Book-kumppanilla oli annettu sähköpostiloota, mitä kautta pystyy tekemään sähköposti-outreachia. Ja eihän mä muistanut sitä. Nyt meidän toimari Mikko onneksi pingas mulle, että hei Samuli, huomasin, että täällä on tämmöinen, että käytetäänkö sitä enää johonkin. Ja niin kuin sitten mä sanoin, että ei tarvi enää. Ja ei se ole iso kulu, se on yli 17 € kuukaudessa, mutta sekin on taas siellä hetken aikaa pyörinyt, ja noita on ihan varmaan jotain muita vastaavia, mitkä pyörii. Noissa kannattaa olla tarkka, että ne hyvin helposti kyllä niin kuin kasvaa yllättävän isoiksi kuluiksi.
No mut hei, sit jos katsotaan niin kun, luvuista, ei bisneksen euroja ja lukuja, vaan ehkä vähän niin kuin tämmöistä LinkedIn-dataa. Sä askartelet hienon tämmöisen haamu-rapidin, missä katselet LinkedIn-dataa siitä, että kuinka monille ihmisille ollaan tehty ja mitkä on ollut viraalimpia postauksia ja paljon on tullut kommentteja ja muita. Niin haluaisin vähän avata sieltä, että millaisia lukuja on tänä vuonna tullut? Joo. Kyllä, siis no mä nyt tästä avasin tämän meidän Wrappedin, kun mä tein niin hienon, niin tässä äm, mä nyt kerron, mitä täällä on, nämä ei ollut nyt ihan tässä järjestyksessä, kun sä pyysit, mutta siis 7 meillä on näitä meidän vakkarihaamuja ollut tässä tekemässä, mikä on ihanaa, sitä on makeata. 1 virallinen työntekijä, 3 co-founderia. Ja Wrappedin tekohetkellä oli 35 leaders we've worked with, mutta nyt kun tässä laskettiin just ennen, niin 36, eli 1 lisää tullut sen jälkeen. Asiakasyrityksiä silloin 25, nyt 26, eli ihan niin kuin kiinnostava tämäkin, että näitä logoja on vähemmän kuin ihmisiä, eli moni ottaa useammalle henkilölle sieltä samasta firmasta. Se olisikin Ja haastava sitten, saada toisinpäin, että olisi logoja enemmän kuin ihmisiä. se olisi vähän outo, joo, mutta musta kiva indikaattori siis siitä arvosta tietyllä tavalla, että esimerkiksi just huomenna kikkaroidaan yhtä tyyppiä, joka tulee, meillä on sen firman yhdelle founderille tähän asti tehty, ja nyt huomenna aloittaa sitten toinen sieltä, että sehän on mun mielestä niin kuin mikä parhain esimerkki siitä, että me ollaan oikeasti pystytty tuottamaan jotain oikeaa arvoa, että siinä halutaan niin kuin tuoda niin kuin lisää ihmisiä tähän meidän palvelun piiriin, se on tosi makea. Sitten 2 countries served. Meillähän aloitti meidän ensimmäinen jenkkiasiakas. Se on ollut opettavaista, sanotaanko näin. Ja meidän tavoitteena oli, että meillä olisi ollut 3 asiakasta Suomen ulkopuolella vuoden loppuun mennessä. Nyt näyttää pahasti siltä, että se ei toteudu, mutta ei se mitään. Painetaan ensi vuonna sitten sitäkin kovemmin sinne. Eli tarkoitus kyllä niin kuin mennä Suomen ulkopuolelle myöskin. No sitten, total number of posts, vähän vajaa 3000 postausta. Ja tämä niin tietysti tulee siitä, että ensimmäiset asiakkaat on aloittanut jo tammikuussa, mutta osa on aloittanut joulukuussa ja siinä niin on hajontaa, mutta keskimäärin semmoinen 12-16 postausta per asiakas per kuukausi, niin kyllähän siitä sitten niitä kertyy aika kivastikin. Ja mikä on musta super ilahduttavaa, niin siis kun mä tein tämän Wrappedin, tästähän on nyt niin kuin joku viikko 2 aikaa, niin silloin meillä oli 10,7 miljoonaa impressiota. Se on ihanaa, jotenkin tosi mahtavaa, että päästiin tuon yli. Nyt mä haluan ajatella, että se on ehkä mennyt jo, tai menee vielä tämän vuoden puolella ehkä 11 miljoonaan, mikä on tosi paljon. Siis se on niin kuin, tietyllä tavalla tosi tämmöinen vanity metric, mutta siitä huolimatta, niin jos tuommoista lähtisi etsimään vaikka maksetulla mainonnalla impressioita, niin aika paljon saa pulittaa, että tuollaisen saa aikaa. Tosi makea. 125 000 reaktioa, reilu 15 000 kommenttia ja 1300 shares. Hienoja lukuja, kaikki 3. Sitten mikä täällä oli, on tämä meidän ihan ensimmäinen asiakas, joka on aloittanut tammikuussa. Niin, ja on edelleen meillä asiakkaana, se on musta ihan mahtavaa. Semmoinen luku, mitä nyt ei ehkä vielä oikein tiedetä, on se, että kuinka kauan se meidän keskimääräinen asiakkuus kestää, mutta ehkä voidaan tässä kohtaa todeta, että se on kuitenkin pidempi kuin se meidän ensimmäinen hypoteesi vaikutti olevan. Ehkä me ajateltiin, että se olisi se 6 kuukautta, mutta näyttää siltä, että jos sen 6 kuukauden yli pääsee, niin sitten asiakkuus on niin kuin selkeästi pitkäaikainen. Joo, no ehkä tästä voi sanoa tästä ensimmäisestä asiakkaasta, että hänellä on niin kuin yli 10-kertaistunut kaikki hänen numerot verrattuna edelliseen vuoteen, jolla hän teki pikkasen vähän jotain. Tosi makeita tuloksia. Sitten meidän kaikkein viraalein oli meemi, ja sen on tehnyt Anni Salo, Tracklutionin toimari,
vähän yli 300 000 impressioa yhdellä postauksella. Se on niin kuin sille suomalaiselle aika paljon. Et mä en tiedä, miten sulla, mikä sun niin kuin semmoinen, kun sulla kuitenkin on aika semmoista niin kuin perusviraalia usein, mutta kuinka usein sä saat yli 300 000? Tuo 300 tonnia on paljon. Mulla on paljon niin kuin postauksia, niin kuin sanotaan, joka kuukausi joku, mikä saa niin kuin semmoinen 50 000–200 000, mutta tuntuu niin kuin siitä yli, niin mulla on varmaan ollut yksi suomenkielinen, mikä on vaan saanut. Sitten mulla on enkukielisiä on muutamia ollut. Ja yksi, mikä on ollut miljoonan paremmalla puolella, se oli aikoinaan, kun mä kerroin Talentbiin 4-päiväisestä työviikosta, niin se lähti ihan sairaan viraaliksi. Siihen tuli joku yli 10 000 tykkäystä silloin aikoinaan. Se osui johonkin ihme suoneen silloin, mutta on toi kyllä kova luku, täytyy sanoa, niin tänä päivänä varsinkin. On kyllä, että jos ajattelisi niin kuin keskimäärin semmoinen, niin kuin voi sanoa, että tosi onnistunut viraali on niin kuin 50 000 jo. Et kun tämä tulee koko ajan hankalammaksi tämä game. 100 tonnia on niin kuin silleen virallinen viraaliraja, joka on niin kuin vaikea, siis oikeasti vaikea saavuttaa. Mulla on ollut niitä ehkä 3 tänä vuonna. Ja sitten 200 niin alkaa olla varsinkin suomenkielisellä niin kuin jo poikkeuksellinen. Toki tämä Annin postaushan on siis englanniksi. Hänen yleisö on englanninkielinen ja siksi hän myös dominoi. Hän oli mä tein tätä, niin hän oli meidän top 5, niin kaikki ne 5 parasta oli kuin hänen postauksia. Sitten mun piti siivoa sitä pikkasen, että sai sinne myös muita asiakkaita mukaan. Että mä nostin häneltä vaan niin tämän yhden. Mutta hänellä on niin selvästi niin tosi hyvä se reach myöskin, että hänellä oli yli 1,5 miljoonaa se niin kokonaisreach tältä vuodelta. No niin, meidän pitää tuplaa hinta Annille ensin. Niin, joo, varmaan ilahtuisi. Mutta sitten meillä oli tämä Tapsan palkkapaljastus. Se oli 219 000, eli tämä on niinku, sitten tässä niinku Suomen mittakaavassa niinku tosi viraali. No, ja niille, ketkä eivät Tapsaa tunne Tapsan nimellä, niin Tapio Salomaa, HSL:n myyntijohtaja, paljasti palkkansa. Tuli aika paljon keskustelua siitä, että kun ollaan julkisella puolella ja voiko julkisella puolella myyntijohtajalla olla provisiopalkkaus tai muuta, niin herätti tunteita puolesta ja vastaan. Herätti paljon merkittävän määrän. Kyllä. Joo. 857 reaktioa. Ja keskustelu oli vilkasta. Oli tosi onnistunut. Ja sitten yli 200 000 oli tämäkin, eli tämä Heikki Lindrosin Harvey Specter-vertaus, josta siis meni jopa siis Talouselämään asti artikkelia ja muuta, että tämä oli niinku todella osui hermoon. Siinä puhuttiin jaksamisesta ja siitä, että miten niin kuin yrittäjänä voi itsestään pitää huolta ja mitä tapahtuu, kun kuvittelet olevasi Harvey Specter. Ehkä niin kuin näin. Tässä oli 1463 reaktioa. Määriä ja hyviä lukuja. Mun ehkä oma oppi niin tuossa kaikesta on se, ja niin myös omasta LinkedIn tekemisestä on se, että niin kuin, toki viraalit postaukset on niin kuin kivoja, mutta sitten samaan aikaan kyllä se on niin kuin se tasainen tykitys siellä, mikä sitä brändiä rakentaa. Ja musta tuntuu, että musta on tullut kyllä aika hyvä tunnistaa, että niin kuin mitkä lähtee niin kuin toimimaan. Mä muistan silloin, kun mä näin sen vaikka Heikin tämän Harvey Specter-postaus. Mä olin melko varma, että se lähtee niin kuin viraaliksi, ja niinhän se lähti. Toki joskus on myös väärässä, että on semmoinen, että nyt tää lähtee paljon ja sitten ei lähde niin kuin ollenkaan. Tai että ajattelen, no tää on vaan tämmöinen paskapostaus, laitetaan nyt, niin kun ei ole pitkään aikaa mitään postannut, ja sitten se yllättäen osuukin jonnekin suoneen, niin en ole itsekään varma, ja olen todennut vaan, että systemaattisuus voittaa kyllä loppujen lopuksi ton pelin. No ihan täsmälleen just näin, että se on kyllä hauskaa, että jotenkin niin kuin joistain postauksista, mistä on ihan varma, ja katsoo niitä sille, että tämä muuten tulee menee, ja sitten se blokkaakin ihan täysin. Ja sitten se voi olla jopa niin, että sen saman, jos laittaa uudestaan myöhemmin, niin sitten se toimiikin. Että se on niin jotenkin tosi silleen herra haltuun. Ja sitten jotkut just on tällaisia, mistä on se, että no joo, että nyt on tämmöinen. Mutta sitten se vaan niin yhtäkkiä onkin se suurin hitti.
Et juuri täsmälleen näin, että sit näilläkin, joilla tulee näitä tällaisia isoja hittejä, niin sit kuitenkin keskimääräinen postauksen joku reachi on jotain niin kuin 4-6 tuhatta tai jopa 2-6 tuhatta niin kuin väliin. Että sit niitä pitää vaan niin kuin enemmän jaksaa tehdä ja sitten joskus joku menee tolleen. Musta se niin kuin viraallisuuden tavoitteleminen on itse asiassa tosi vaarallista tietyllä tavalla, että jos sitä niin kuin lähtee tekemään, niin sitten joutuu yhtäkkiä semmoiseen, että no mä oon tässä tämmöinen tempparitähti ja mä oon tämmöinen iltapäivälehtihahmo ja sitten ne aiheet on sellaisia, jolloin se saattaa jopa kääntyä itseään vastaan oikeasti, että se ei ole niin kuin ollenkaan tarkoitus, että vaikka näitä on niin kuin kiva esitellä, että hei vitsi, katsokaa, ja samaan aikaan pitää tiedostaa, että ei tämä ole niin kuin se, mitä tässä yritetään ultimaattisesti tehdä. Juuri näin, juuri näin. No mut hei, jos otetaan vielä loppuun niin kuin kevyet analyysit vielä niin kuin noista kolmesta kohdasta, mistä ihan alussa puhuttiin, eli tietyllä tapaa, että miten olemme onnistuneet uusien asiakkaiden hankinnassa, miten ollaan onnistunut arvon tuottamisesta asiakkaille, ja sitten vielä toi niin kuin, voi sanoa ihmiset kautta prosessit, niin jos aloitetaan ikään kuin tuossa uusia asiakkaiden hankinnasta, jos mä annan siihen lyhyen intron niin sanotusti, niin karkeastihan voisi miettiä, että mitä steppejä siellä on tapahtunut, niin ensimmäisestä oikeastaan niin kun 5 asiakasta tuli täysin outboundilla. Meillä ei ollut haamua silloin olemassa firmana. Kukaan ei tiennyt, että ketä muita on mukana kuin minä. Ja mä käytännössä paukutin 50 LinkedIn-viestiä tutuille ja vedin joku 30 myyntipuhelua varmaan ja sitten closeailin ne sieltä. No sitten ehkä siitä seuraava satsi, niin sitä alkoi jo vähän tulla inboundia, kun alkoi puhua teemasta, ja sitten kanssa niin kuin meidän muiden foundereiden kautta, sun kautta, Eetun kautta. Ja sitten oikeastaan ehkä niin kuin viimeinen stage sen jälkeen oli, että meillä alkoi tulla inboundia mun mielestä niin merkittävästi enemmän, ja ehkä erityinen inboundin muoto, suositusten muoto nykyisiltä asiakkailta, eli käytännössä inboundia tulee sekä nykyiset asiakkaat on vinkannut jollekin, sitten otetaan juttelu ja sitä kautta. Ja sitten toki edelleen niin kuin nettisivuilta tai meidän LinkedIneistä tuntuu, että tulee juttuja. Ja nyt sitten ihan viimeisimpänä niin meidän sales partner-juttu. Siihen mä luulen, että me ei voida ihan hirveän syvälle vielä mennä. Mä luulen, että niin kuin Q1 jälkeen meillä alkaa olla niin kuin enemmän mielenkiintoista kerrottavaa siitä, että miten se on mennyt. Mutta näin niin kuin ytimekkäästi, jos vetää sen yhteen, niin tähän mennessä aika lailla sillä tavalla, kun ajateltiin tietyllä tapaa, että otettiin kourallinen sales-partnereita, yksi ei päätynyt ottamaan tarjousta vastaan, yksi päätti muutaman viikon jälkeen keskittyä muihin juttuihin, ja nyt sitten tuossa kourallinen painaa hommia. Mun oppi tähän mennessä, ollaan saatu pipelineen tavaraa selvästi niin kuin, sieltä, sen myös, että muut kuin founderit tekee outreachia, toimii niin kuin siinä mielessä, että keskustelua saadaan auki. Ja mä luulen tosissaan Q1 jälkeen ollaan merkittävästi fiksumpia siitä, että mikä toimii ja miten se niin kuin ihan oikeasti on toiminut. Eli olemmeko onnistuneet löytämään skaalautuvaa outbound-myynnin mallia, niin se ehkä niin kuin tohon. Sitten seuraavaan Sari, sä saat vastata ja kertoa tarkemmin. Miten näkisit sitten, jos miettii niin kuin arvon tuottamista asiakkaille? Miten siellä ollaan onnistuttu? Mitä oppeja sieltä mukana ensi vuoteen? Mun mielestä paras metriikka tähän tietyllä tavalla on se, että kuinka kauan nämä asiakkaat meillä pysyy. Koska kukaanhan ei niinku halua tietenkään ostaa sellaista palvelua ja pysyä sellaisen palvelun piirissä, joka ei tuota heille arvoa. Ja se, että meillä on nyt pidempiä asiakkuuksia kuin me niin kuin pelättiin tai asetettiin semmoinen niin kuin benchmarkki, että luultavasti näin. Niin se on musta tietyllä tavalla yksi tosi hyvä indikaattori siitä, että arvoa menee. Sitten meillä on ollut useampi semmoinen, jotka on just ottanut toisen henkilön mukaan sieltä, kun on aloittanut itse. Se on musta niin loistava indikaattori, jopa vielä parempi kuin se, että joku niin kuin, vähän niin kuin edelleen kokeilee. Että jos niin kuin sieltä otetaan lisää ihmisiä mukaan, se on musta todella hyvä merkki. Mutta sitten se, että mikä se arvo on, niin sehän vähän vaihtelee tietysti niin kuin, sen niin kuin mukaan, että kuka se asiakas on. Että siellä on aika monenlaisia, että jotkuthan on hyvin myynnillisiä. He niin kuin katsoo vaikka sitä, että saavatko he myyntiä, saako he buukkauksia LinkedInistä vaikka enemmän tehtyä, kun he on myöskin aktiivisia samaan aikaan, kun he tekevät sitä duunia, social sellingia ja niin kuin tällaisia ikään kuin perinteisiä myynnin aktiviteetteja, helpottuuko ne? Se on niin kuin yksi. Sitten toinen tavallaan päätyy tästä niin kuin
skaalasta on ehkä nämä, jotka ajattelevat, että tekee jotain muutosta maailmaan, niin he niin kuin lobbaa ehkä jonkun asian puolesta tai puhuu jostain ilmiöstä niin, että se asia voisi muuttua, jolloin sitten onnistumiset onkin ehkä vaikka PR-hittejä tai podcast-kutsuja tai sitä, että sä pääset johonkin tapahtumiin, pyydetään kertoa siitä sun aiheesta tai että sua pidetään asiantuntijana siinä jutussa. Nämä on superkiinnostavia. Ne vie ehkä hieman enemmän aikaa, mutta näitäkin me ollaan nähty tosi hyvin. Meillä ollaan nähty PR-hittejä, on nähty podcast-kutsuja ja kaikkea muuta tällaista. Ja siellä asiakkaat kertoo, että hei, että mä sain tämän yhteydenoton ja asiakas siellä sanoi, että, tai se yhteydenottaja sanoi, että LinkedInin kautta tulit mieleen ja näin edelleen. Ja sitten on kaikenlaista tästä välistä, että kaikillahan on yleensä niin kuin useampi agenda tietyllä tavalla, joita he ajaa. Että siellä on niin kuin ehkä halutaan sijoittajille signaloida, että meillä on tämmöistä siistiä juttua tässä käynnissä. Ja potentiaaliset työnhakijat saattaa olla sellaisia, joille halutaan kommunikoida. Asiakkaat, nykyiset tulevat potentiaaliset, whatever. Et se LinkedIn on niin kuin siitä loistava kanava, että siellä on mahdollisuus tavoittaa näitä erilaisia kohdeyleisöjä. Kyllä. No miten se ei pakko tarttua tuohon, koska niin kuin mun kokemuksen mukaan myös ehkä niin kuin tämä puoli on semmoinen, missä me on opittu myös ehkä eniten tänä vuonna. Sä mainitsit tuossa tästä esimerkistä amerikkalainen asiakas, mutta hän ei ole kuitenkaan ollut niin kuin ainoa asiakas myös, missä on ollut haasteita. Ja musta tuntuu, että niin kuin samaan aikaan hyvä ja huono puoli on se, että nämä meidän asiakkaat on ihan pirun kiireisiä tyyppejä. Se on päättäjiä heidän firmoissa, kaikki repii heitä kaikkialle. Niillä on tosi kiva myydä, koska ne pystyy tekemään itse päätöksen, sun ei tarvitse hakea budjettia mistään muualta. Mutta sitten musta tuntuu, että asiakkaiden kiireisyys ja se, että niitä saa potkia persille ihan sairaasti, niin se on ehkä ollut yksi haaste, mikä on ollut. Miten sä luulet, että niinku, voidaanko me taklata sitä jotenkin, että miten me työskennellään kiireisen ihmisten kanssa, vai näetkö sä, että se, mikä meidän täytyy hyväksyä, ja se perseelle potkiminen on itse yksi iso arvopiste meidän asiakkaille, miksi he meistä maksaa? No kyllä voidaan se on niinku prosessiasiaa ja viestintäasiaa, ja toi ei niinku sillä tavalla musta ole itse asiassa niin iso juttu sitten niinku lopulta kuitenkaan. Toi on enemmän semmoista, niinku, että miten tämä homma nyt tässä pyörii, että kyllähän se, niinku, kun se lasku tulee niinku heille joka tapauksessa, niin se on tietyllä tavalla niinku, kyllä insentiivi heille, että nyt niinku sit oikeasti tulee siihen haastatteluun, kun se on kalenterissa, mutta sitten totta kai tätä voi niinku tehdä helpommaksi heille, mikä sitten niinku voi liittyä tähän on musta sitoutuminen. Että sitten jos on niin, että ei pidetä niin tärkeänä sitä asiaa, että sitten olisi, no joo, että mä en nyt kerkeä siihen haastatteluun mennä, mulla meneekin tämä niin tässä hukkaan ja aika äkkiä se niin sitten loppuisi siihen. Että niin musta missä ne haasteet on, niin on tämä sitoutuminen, mikä ei sinänsä ole prosessiasia, vaan se on niin kuin arvontuottoasia. Harmillista se on, jos me ei niin kuin ikinä ehditä niin kuin antaa mitään semmoista niin kuin arvoa tuottavaa, jos se ei niin kuin edes ehdi aloittaa sitä niin kuin kunnon tutustumaan siihen palveluun. Joskus voi olla näin. Sitten niin kuin on ollut myös niin kuin siis yksi semmoinen keissi meillä oli, missä asiakas olisi tarvinnut ihan muuta, että tämä ei ollut niin kuin suinkaan ollenkaan oikea palvelu. Et me nyt hän osti ja myytiin ja ajateltiin, että tämä varmaan tästä lähtee hyvin, mutta me myytiin vähän niin kuin väärää asiaa, niin se niin kuin loppui tosi nopeasti sitten ja niin kuin ihan hyvässä hengessä ja näin, mutta että se oli niin kuin semmoinen, mitä mä pidän niin kuin tietyllä tavalla isompana ongelmana meille, että jos asiakas kuvittelee saavansa jotain muuta kuin mitä hän saa, koska tämä on niin kuin hyvin konseptoitu, tämä meidän niin kuin juttu on hyvin niin kuin tietyissä raameissa menevä putki, siinä ei ole tilaa semmoiselle niin kuin valtavalle räätälöinnille. Mä uskon, että niin kuin myynnissä voidaan vielä paremmin tehdä ja niin kuin kertoa myös, että mitä tämä ei ole ja mitä meiltä et saa niin sanotusti, niin se on kyllä tärkeä. Mutta hei, viimeisenä sitten vielä... Sanon tuohon vielä, niin tämä liittyy nyt ihan täsmälleen siihen, mitä sanoit silloin ihan alussa, että mistä ne ongelmat sitten niin todennäköisesti tulee, että okei, 36 henkeä, mä pystyn muistamaan heidän jokaisen jutut niin vielä, mutta mitä sitten, kun meillä on 50, mitä sitten, kun meillä on 500 tai 5000 asiakasta, sen niin pitää pystyä toimimaan myöskin silloin. Tästä skaalasta ne meidän haasteet luultavasti niin sitten isossa kuvassa tulee.
täysin samaa mieltä. Mutta hei, jos viimeisenä vielä sit miettii, niin kuin, voi sanoa ehkä kategoria ihmiset kautta prosessit, eli miten ollaan niin kuin siellä puolella niin kuin onnistuttu jutuissa, niin mitäs ajatuksia niin kuin siitä herää? Missä ollaan onnistuttu ja toisaalta missä on kipuiltu kenties? Ihmisiin liittyen siis. Niin kuin sitä, että meillä on se, että onko asiakkaat saaneet arvoa, ja sanotaan, että jos äsken analysoitiin sitä, että kyllä asiakkaat on saanut niin kuin lähtökohtaisesti suht hyvin arvoa, niin sitten jos me mietitään vielä se niin kuin moottoria siellä taustalla, prosesseja, mitä me ollaan rakennettu, testailtu, esimerkiksi haamuplatformia, mitä ollaan vähän rakennettu tuolta, siihen liittyvää ehkä kipuilua, niin mitä niin kuin niistä on päällimmäisen jäänyt mieleen? No, musta niin kuin, ja tämä itse asiassa nyt menee taas siihen skaala-asiaan tietyllä tavalla, että nythän vaikka nämä meidän haamut, niin hehän on niin kuin tosi handpicked. Mä oon valinnut heidät, niin kuin, koska mä oon vaikka tuntenut suurimman osan heistä etukäteen, mä tiedän, että he on osaavia tekijöitä. Osa on ollut mulla tiimissä aikaisemmin töissä. Mä niin kuin, tarkkaan tiedän, mitä mä saan heiltä. Mun on helppo onboardaa tämmöiset ihmiset. He ymmärtää niin kuin, toisaalta meidän vaatimustasoa hyvin. Ja mun on helppo heidän kanssa kommunikoida ja niin kuin, käydä sellaista palautekeskustelua, että hei, että nyt sun huukit vaikka ei ole riittävän niin kuin huukkeja. Tai että hei, että ootko huomannut, että sun asiakkaalle menee nyt, niin kuin, että voisiko se mennä vähän eri tavalla. Niin nämä on niin kuin hallittavissa olevia asioita silloin, kun ihmismäärät ovat pieniä ja toisaalta he ovat tuttuja. Mutta sitten just tämä, että kun tähän lisätään 50 lisää ihmistä, tai 50 asiakasta lisää, ja me tarvitsen sinne X määrä lisää vaikka haamuja, niin silloin tämä niin kuin toisaalta prosessipuoli ja onboarding-puoli ja se, että miten nämä onboardataan meidän vaatimustasoon, niin se tulee ihan super tärkeäksi. Ja silloin, niin kun, jos me feilataan siinä, niin sitten se näkyy siinä arvontuotos asiakkaalle. Et koska tämä ei ole softa, vaan tämä on software and a service. Vähän niin kuin, että tässä on se ihmisaspekti on kuitenkin toistaiseksi vielä se, mikä on arvokkaampaa. Niin silloin tämä ihmisten hallinnointi ja se, että me löydetään tähän niin kuin loistavat haamut, jotka ymmärtää tämän konseptin, siis sehän on tosi vaativa duuni oikeasti, mitä me pyydetään heiltä. Niin se, että mä löydän hyvät haamut, niin on super tärkeää. En tiedä, menikö mä ehkä vähän kauas, mutta tämmöinen ajatus mulla oli. Hyvä ajatus, ja mä luulen, että siihen ajatukseen on hyvä tämä jakso lopettaa. Katselin tässä jo yli 40 minuuttia oppeja bisneksestä, mutta ehkä jos yhteen vetää, niin sanoisin, että onnistunut vuosi, yllättävän vähän katastrofeja, kipuilua. Veikkaan, että ensi vuonna kipuillaan merkittävästi enemmän, koska bisnes kasvaa enemmän. Se on normaalia ja sitä innolla odottaen. Ja jutellaan sit niistä haasteista taas seuraavan kerran. Jos ei kuuntelet jaksoa, niin heitäpä 5 tähän arvosteluun tulee, niin muutkin löytää tämän pariin. Ja nähdäänpä ensi kerralla. Kiitos Sari vielä, kun olet vieraana. Kiitos kutsusta. Bye!